Oivaa jaloista. Varasta kainaloa menevää jalkaa. Onko puolitoista minuuttia menny? 0-0. Otat vaan aloitteen itelle ja painat röyhkeesti ohitte. Paras viippi. Älä anna sille yhtään mitään. Jahu, jahu. Noin. Ja päälle sieltä, päälle vaan. Ota se kontrolli. Nyt vaan pisteet tuli. Nyt jatko tekemistä, älä jää katselemaan. Fysiikka kestää. Jaakko, 4 minuuttia jäljellä. Se on 2-0. Nyt ruvetaan tekemään duunia. Sieltä röyhkeästi vaan ja pyälle. Päälle vaan. Päälle vaan. Hyvää. Se on 2-2 nytte. Mennä päälle vaan sieltä. Hyvää. Kaveri saa edu. Nyt täytyy mennä selkeä siitä. Täytyy saada se oikea käsi sinne kainaloon. Tiedät miten se tehdään. Toi jako puolet jäljellä. 3 minuuttia jäljellä. Saat 2 takana ja 1 edu. No niin, nyt tehdään duunia sitten. Selkää, selkään. Selkää vaan. Röyhkeästi vaan. Kiipee. Päälle. Päälle. Ota sviippipisteet siitä. Päälle vaan. Hyvä. Päälle vaan! Pysy siinä! Tuli etu siitä! Tarvit pari pistettä! Nyt oot 2 pistettä perässä! Tarvii sviipi! Jaakko! 2 minuuttia jäljellä! 2 minuuttia! Nyt ruvetaan tekemään duunia. Oot 2 pinnaa takana. Edut on tasa. Hyvä. Tarvitaan sviippi nytte. Nouse päälle vaan. Nyt on pakko sviipata. Päälle siitä väkiste. Meet röyhkeästi vaan. Ota totteet kiinni ja sitten mennään. Hyvä. Hyvä. Sähkyyttä siihen hommaan. Hyvä! Selkäpuolelle vaan! Selkäpuolelle vaan! Kierrä selkää! Pidä siinä, saat pisteet kohta. Pidä siinä, pisteet tulee ihan just. Hyvä, sait pisteet. Se on nyt tasa. Nyt jaako joku. Nyt jaako minuutti jäljellä. Pysyt aktiivisena nyt. Et anna kaverille mitään sviippejä. Mielis.
Hyvä. Nyt se pää hautuu sieltä, hyvä. Niin vaan selkä tonttiin kuin etu. Paina selkä tonttiin vaan. Ja voittaja matolla kaksi. Nyt Jaakko kaikki peliin! Kaikki peliin! Puoli minuuttia jäljellä! Nyt Jaakko kaikki peliin! Pisteet tasa! Nyt räinäks! Räinä päälle! Puoli minuuttia! Ei oo paljon! Nyt töitä! Kaveri ei tee mitään päällä! Varoituksia! Kaveri ei tee päällä yhtään mitään. Nyt töitä vaan, töitä vaan. Töitä, töitä. Anna mennä. Tee. Hyvä. Tämä on sun voitto. Kaveri ei tee yhtään mitään. Kolmas ja Koljaisin Mikael. Täällä meidän jengi vaan voittelee. Kyllä, jumala on. Se oli Sammo 2000 seurassa. Jopa Oleksin. Kyllä. Niin, se on joo, samankin varten olikin oloa. Hyvä Jaakko! Ja toinen sija Jari Yrjönheikki, Goldie. Matolla yksi voittaja, Santeri Liljus. No ei helvetti! Ei nyt jumalauta! Ja voittaja Erik Kauriainen.